Onko sä ollut täällä aikaisemmin katsomassa? Joo, mä oon joka raveissa täällä. Onko tänne kivaa tulla? On. Täällä on ihan pieniä lapsia, semmoisia tämmöisiä taaperoita ja sitten on ihan vanhoja miehiä ja kaikkea siltä väliltä. Että täällä on tosi kiva tunnelma. Tää on tää yleinen fiilis täällä raveissa. Täällä on mukavaa istuskella ja veikkailla ja seurailla hevosia. Mutta tosiaan täällä on hyvät puitteet ja kaikin puoli, ja tänne yleensä tää on keskellä Suomea tää paikka, niin tähän tulee joka puolelta tulee hevosia. Et se on mun mielestä se, että jos ajetaan Helsingissä tai Oulussa, niin ei ne Oulu-hevoset lähde Helsinkiin ja taas toisinpäin. Että tähän oikeastaan tulee niinku ympäri Suomea tulee hevosia, niin mun mielestä se on myös semmoinen tosi mielenkiintoinen homma. Että ainakin ruoka on hyvää, seuraa on hyvää ja voisiko paremmin iltaa viettää? Lepposa, mutta hyvä tunnelma. Tää on jotenkin mukava uusi maailma silleen, että ei ekana tulisi mieleen lähteä niinku raveihin, jos pitää miettiä jotain illanviettää. Niin tää on jotenkin mahtava ja tulihan tää nyt halvemmaksi kuin niinku jääkiekkopeli. Niin siellä on koko ajan intensiivinen ja voi olla hirveätä huutoa. Täällä on tämmönen mukava rauhallinen, mutta on täälläkin semmoista menoa sitten, kun on oikein hyvä lähtö ja sitten on tiukka loppusuora, niin siinä porukka on mukana itsekin jännittää, kun on muutama euro siinä vedossa, niin ei semmoista niin kuin saa kovin monesta paikkaa semmoista tunnetta. Koska tää on tosiaan konseptina niin mainio, tää on hyvä vaihtoehto tämmöiselle perusbaariviikonlopulle, että tulla kavereiden kanssa just ei pelkästään syömään, vaan jännittämään yhdessä ja kokemaan, niin kuin, tää on aika monelle varmaan tosi vieras maailma, niin kuin esimerkiksi mullekin tää on mun toinen kerta raveissa ja koko ajan opittavaa lisää, niin tässä on paljon semmoista hyvää, mihin kannattaa panostaa. Moni sanoo, että mä en ole ikinä käynyt, miten siellä ollaan. Eihän täällä tarvi olla sen kummosemmin kuin missään muuallakaan. Täällähän tapaa ihan tavallisia kivoja ihmisiä ja tulee just juteltua ja kaikkea. Tämähän on ihan sosiaalinen tapahtuma. Ihan sopii naisille, ihan siinä mistä miehillekin. Tästä saa nopeasti hyvän sosiaalisen tapahtuman myös. Tulee tähän vähän syömään ja ottaa pari bissejä ja heittää läpyskää äijien kanssa, niin kyllä tää toimii. Ihmiset, niillä on aika paljon ennakkoluulia silleen, että sitten kun ne tulee tänne, niin ne niin näkee ihan uuden maailman, kun ne tulee käymään täällä.